yhtäkkiä, eli keskellä suuntaan kakkospaikalta pyörähtää siellä. Ja hetkinen, kuka se oli sitten? Eikä se, oliko se Veera? Voi hyvänen aika. Veera Järvenpää kakkospaikalta pyörähdys ja sitten jää Veera tuonne. Peli on pelattu. Se on harmi paikka. Jani Kulmanen täydessä. Arne Virtanen kakkospaikalla 3-6. Marko Strandén on kolmospaikalla ja nelospaikalla on sitten Janne Vilppola ja Vilppola on nyt tuolla ikävällä paikalla. Kilpailija numero 8, musta lippu, törkeä työntäminen. Eli kilpailija numero 8, Virtanen, se on tuossa, eli kakkospaikalla nyt Virtanen huomaa tuon höllää saman tien, eli 3 lippua kun pitää ajaa, niin se tarkoittaa sitä, että siinä on Vilppola on nyt sitten kolmospaikalla. Näkeeköhän nyt sitten huomaata tämä Ville Vainio. Nyt on Vainiolla sitten paikka vielä yrittää, kun lähdetään tuolta asfalttikarteesta kerimään. Siitä tulee ensin tuo oikea vasen, joka kiristyy sitten ja sitten tullaan ruutulipulle. Mutta ei riitä nyt Vainiolla kyyti kyllä siinä.